Morjesta! Nyt minä näytän niinku kunnon kalalaivu tässä, ettei tarvii, kato niin. Lähet tänne Kallani sinne suohan pakkanen tota... Sinne suohan kerralla sitä tavarataan mukkata ja tarvii, kato niin miettiä. Miettiä, kun sitä lähet tänne Kallaan, että soppiko se laakkuu sitä tavarata vai ei. Ja... Tämä on tää sit. Veden pitääpä laakku, että vaikka löys vettä tänne ja kaloja, niin... Silloin niin onnistus. Sivulle saa tavarata noihin pihtiä, mitä laittaakin. Katsotaan sitten tuosta vähän lähemmin sitä. Siinä on tosiaan niin kantokahva on tuossa keskellä. Pystyy siitä kantamaan. Tai sitten tuota, tämä olokahina. Olokahina ja materiaali on semmoista, että se kestää vettä. Vettä tää siinä. Tämä pystyisi periaatteessa täyttämään vaikka meille, jos haluaisi käyttää niinku kaloja pitää sillä, niin pystyisi silloin nyt tekemään. Mutta meikä nyt käyttää viehetä, jikirasioita. Elikkä tänne soppii. Mulla on siinä koukut. Siinä on isoja rasioita, 1, 2, 3, 4. Tämä on vielä tosi iso tämä rasia, että tämä on niinku kunno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sitten on vielä koukku 9. Saa vielä enemmän kuin pakkoa eri lailla, mutta hyvin saa rasioita mukaan tässä, että sinne ja tuota tuosta voi jo vielä katsoa, niin taivalta on kanssa näitä jikirasioita löytyy verkkokaupasta ja sitten on taivalta tullut myös uusia jikejä. Tämän näköisiä. Näitä on 10,2 senttistä ja vielä 7 senttisen näitä. Mutta kyllä ahvenelle ja kuhalle ihan varmaan maistuu. Maistuu ja nämä on hajustettuja, että näissä on joku semmonen vähän katkarapu tuntune on tuo hajukilla, mikä tullaa nokka, mutta on hyvän näköisiä. Tuokki niin pommin varmasti, tämä porkkana toimii pommin varmasti kuhalle. Voin sanoa jo nyt. Ja vihreä perus. Tuo aina perusväri. Siinä on vielä kunki. Tässä on kanssa kunki. Näitäkin on verkkokaupassa kunki uusia. Ikeja on myös hyvän näköisiä. Mutta taivalta laukkua. Jikirasia tää löytyy uutuutena ja näin nikkesti, mutta siinä oli nyt vähän laakusta tuommoista ensimmäistä esittelyä ja tota ei mitään, ensi viikolla lähettää. Maanantaina lähettää vesille. Mutta ei mitään. Ja tuossa on minä sitten vesillä kun on, niin tämä esittelee. Näitäkin löytyy, voi käydä kahtamassa verkkokaupasta, niin anturiteline. Minkota anturiteline. Tukeva tää putke. Minä olen siinä samma, minä voin näyttää sitten, niin samman paketti, niin kaikun luottamin kiinnittän. Siinä saa niin kokonaisena pakettina siirrettyä koko systeemi, vaikka vennestä toisi, jos haluaa sitten tämän telineen avulla. Mutta ei mitään, näihin kuvia tunnelmiin.